Backflip. Niin joo, mikä on tempun nimi? Backflip. No niin, antaa tulla. Pädä siinä perään, kun mä heittelen vähän volttia seuraavaksi tosta nurmaa. Olis ehkä pitänyt vähän... Heitään mä kaiken seikoon tähän. Älä mä tuun kokeile. Mä tuun katso. Tulee niin, että kuivuu hetkessä ja 31 on lämmintä. Jumalauta, täällä on kyllä hienoa. Täytyy mennä just, minä lähden ja uimaan ihan just. Että se on Jere keskellä sit saatana ojaa etes. Ei siitä kannata sit kaiteet hypätä. Ei nurmikolla vähän voltteja. Tulkaa pois! Heitetäänkö vähän polttaa? Oletko vittu vähän zoomannu? Heitä nyt niin tuutko tänne päin? Tää. Päin. Ooni, antaa tulla. Tänne päin. Ei! Ei! Ei. Sattuu päähän. Sattuu päähän. Meijätkö hypätä? Että sä pääsit sit päkkärin mut jossain. Ei vittu kun täällä ei vaan... Sä tuut väärin! Mee toiste päin siellä ja käänny siinä. Vittu nää on niin tiukat nää sortsit, et mun jalkoväli on tämmönen. Mä pääs kiipeen tähän. Muuten mä vittu voisin heittää. Mee tuolta helvetti ja kävele sitä kaikesta pitkään. Kävele ja tipun tohon kivikkoon. Vittu tää on näin leveä tää kaide. Niin, ei siin millään pysy. Kyllä mä ennen... Ei muuta kuin uimaan! Älä! No normi hyppy nyt vielä, niin tulee tähän samaa kuvaa. Eikö no hyppää siitä alhaalta sellainen samanlainen vaan joku vittu. Ihan sama. Tää? Mä menen vetään leukoja tonne. Etkö mene, kyllä just... Kyllä pojat jaksaa. Voi vittu, en keren tajuta, et se tippuu. Epäsi, Jerry, mä pääsin samaan nauhaan. Siitä vaan siitä alhaalta. Jamoilla pitäis käydä. Ai, kun siitä vaan antaa mennä. Jos tuon kentällä pääsit seisoon, niin voi käyttää bakkarit. Joo. Se on näin leveä. Mä lähden nyt uimaan.